Hyvänen aika sentään. Tervetuloa tuota noin niin. Hänsalaiset, meen nurjaan. Podcasting muuttaa tulevaisuuden. Podcast on tulevaisuus. Hessun kahvila on podcast. Te olette tulevaisuudessa. Podcasting. Hei, voi pyhä jysäys sentään. Tervetuloa. Tämä on Hessun kahvila podcast. Jakso numero 240. Kyllä näin on. This is your favorite host, Hessun Järvinen. Juurikin näin, eikä vierinpäin. Se on Hessun Järvinen täällä ja tämä on Hessun kahvila 240. Pieni tauko oli ehkä paikallaan. Nyt ollaan jälleen täällä podcast-studiossa ja iPad-tuotannossa. Tämmöistä metatietoa heti kärkeen. Eli tämä on nyt sitten tuotettu taas iPadilla ja Roden mikrofonilla tietysti myös. Mitä sulle kuuluu? Kiitos kysymästä. Mulle kuuluu ihan hyvää. Tämä kesä on ihan mahtavaa aikaa. Tässä on oikeastaan niin kuin ehkä hienoimmat hetket ollut juuri käsillä, tämä kevät ja luonnon herääminen ja kaikki sellaiset mukavat asiat, polkupyöräilyt, golfin peluut, kaikki mukavat jutut, mitä ihminen voi tässä näin kesällä tehdä hienoissa säissä ja maisemissa. Ja kesälomaakin siltä häämöttää pikkuhiljaa, mutta otettiin tähän väliin tämmöinen pieni Hessun kahvilan pläjäys, ettei nyt mene ihan koko kesää pelkästään lomaillessa. Että ihan kiva, kun pääset tulemaan, siinä on sitä pakkelsia ja kafeeta siellä ja mä pistän tuosta tuon kahvinkeittimenkin päälle, niin saadaan kohta sitten sumppia. Joo, sitten tietysti yksi tärkeä juttu, mikä tässä oli joku aikaa sitten, oli, eli siis tyyliin maanantaina tällä viikolla, niin oli tämä Worldwide Developers Conference Applella. Ja tässä jaksossahan me nyt sitten puhutaan, tietysti käydään läpi tämä tilanne, mitä sieltä tuli ja mitä oli, niin kuin, mitä mä oon niistä mieltä ja mikä on se totuus, eli virallinen tieto ja totuus. Siirretäänpäs noin tonne. Joo, mut lähdetään käymään läpi sitä, eli mitä sieltä saatiin Worldwide Developers Conferenceista tänä vuonna, WWDC22, niin nehän täällä Applen sivuilla paistuu, eli näkyy, ja tässä MacBook Air on nyt niin kuin ensimmäisenä, näin muista menikö ne tässä järjestyksessä ne julkaisut sinällään, mutta ei sen väliä. Niin, eli tämä Airihan on siis tämä kevyin Mac, kevyin Applen kannettava. Se on ehkä maailman suosituin kannettava myöskin ollut pitkän aikaa. Erittäin hieno ja hyvä ja ollut siis niin kuin käänteen tekevä. Mä muistan, kun se julkaistiin ensimmäinen joskus vuosia sitten, niin sehän Steve taisi vielä olla silloin esittelemässä ja olikin, niin sehän tuli semmoisessa kirjekuoressa siihen lavalle. Tai siis se oli siellä lavalla semmoisessa kirjekuoressa, semmoisessa, niin kuin, tiedätkö, semmoisessa keltaisessa pahvisessa tai semmoisessa paksuhkosta paperista tehdyssä Amerikan kirjekuoressa, missä on semmoiset narut päällä, millä se suljetaan. Ja se sitten otti sen sieltä ja se oli hämmästyttävän pieni ja ohut ja kapea. Ja tämä on nyt vielä hämmästyttävämmän sitten hieno. Ja tätä on neljässä eri värissä tietenkin ja mikä olennaisinta, mikä tietysti Mac-miehiä ei niin hirveästi kiinnosta tai henkilöitä, naisia myös, niin ei ole noin prosessorit ja tehot ja semmoiset, koska se nyt vaan toimii, ei sillä ole mitään väliä mikä se on, mutta ehkä tässä ollaan nyt taas pikkusen sitten siinä kohdassa, että koska ei olla enää Intel-kannassa, eli ei ole Intel-prosessori, vaan ollaan siirtymässä takaisin tähän Applen omaan tuotantoon, eli tähän M-sarjan prosessoroihin. Nythän näissä tuli siis tämä M2-prosessori, joka on nyt jo seuraavan sukupolven Applen oma prosessori, joka on hämmästyttävän nopea ja käsittämättömän tehokas. Niin miten niin taas ollaan tässä? No siksi, koska itselläni ensimmäinen Mac oli PowerPC-prosessori kannassa oleva laite ja sitten siirryttiin Inteliin ja nyt siirrytään takaisin taas Intelistä pois. Eli tässä on tämmöinen niin kuin ympyrä sulkeutuu siinä mielessä ja taas ollaan siinä tilanteessa, että tarvitaan Rosetta käännösohjelmistoa sovellusten alle, että ne toimii tässä uudessa prosessorikannassa sitten, kun ne on taas koodattu Intelille, kun sama oli silloin, kun ne oli tehty PowerPClle, niin sama juttu oli silloin. No joo, siis tässä on siis uusi prosessori, joka se M1kin oli jo käänteen tekevän nopea, mutta M2 on sitten vielä nopeampi ja sitten on hieno Liquid Retina näyttö ja niin edelleen. Jos katsoo tuosta vähän lisätietoa, sikäli kun mun internettini toimii, niin kyllä, uusi muotoilu, huipputehokas, jopa 18 tuntia kestävä akku, siis mahtava näyttö, kuten tuli todettua.
Mutta hinnat alkaen. Tämähän on ollut semmoinen tonnin kone, tämä MacBook Air yleensä. Sanotaan siinä tonni 300 siinä välillä. Eli siis tämmöisen iPad Proon kaikki ne tilbehööreineen, ei isoimmalla levyllä, mutta kuitenkin tämmöisen, mikä mullakin on, niin millä tätäkin nyt tässä tehdään, niin suurin piirtein sen hintainen. Eli siis tämä iPad on ollut ylihintainen ja se MacBook Air on ollut sopivan hintainen, ehkä voisi näin sanoa. Niin nyt se onkin 1559 alkaen. Joo, ja se on siis se base-malli, eli ei space-malli, vaan base, eli perusmalli. Ja se on M2-sirulla, niin se on 8-ytiminen prosessori, 8 gigaa muistia, 256-gigainen levy. Levy, no siis SSD-levy, jos sitä voi levyksi sanoa. Niin, ja sitten jos se on muuten sama, mutta 10-ytiminen näytön ohjain, ja edelleen 8 gigaa vaan muistia, mutta 512 levy, niin sitten se pomppaakin jo 1909 euroon. Eli on aika kallis laite alkaa olemaan, niin kuin ollakseen kuitenkin tämmöinen kevyt kannettava. Mutta sitten taas voidaan spekuloida siitä, että mikä on kevyt kannettava. No tuohan on supertehokas, mutta tässä ei esimerkiksi ole sitten aktiivista jäähdytystä ollenkaan. Eli ei ole ropeloottoria, joka sitä ja prosessoria siellä jäähdyttelisi menemään, niin sehän tarkoittaa sitä, että se rupeaa trotlaamaan, eli se pudottaa sitä tehoa, koska se kuumiaa niin paljon, että sen ei tarvitse ruveta puhaltaan, niin sen täytyy pudottaa tehoa. Ja tämmöistähän ei tapahdu yleensä näissä Pro-laitteissa, vaan siellä vaan pöhötys lisääntyy ja vauhti pysyy kohtalaisen samana. Eli tässä on semmoinen pieni juttu voi olla, mutta nämähän on siis huippuenergiatehokkaita prosessoreita, nämä M-sarjan prosessorit, että sinällään en nyt olisi ehkä sitä niin huolissani välttämättä, että tollapikin pystyy tekemään aika järeitä juttuja ja vaativia tehtäviä ja isoja projekteja pyörittämään vaikka Final Cutissa tai jossain muussa. Sitten, että ei ehkä niinkään hirveän suuri ongelma. Mutta siis niin kuin äärimmäisen mielenkiintoinen laite. Sitten siinä, mikä yksi merkittävä juttu, niin MagSafe tuli takaisin. Eli siis se, että siinä on tämä magneettinen virtajohdon kiinnitys, mikä oli siis jo ammoin ensimmäisissä Intel-mäkeissä suurin piirtein. Ja sitten se hävisi jossain vaiheessa pois ja tuli toi USB-C. Ja se oli, edelleenhän sitä voi toki ladata USB-C:llä varmasti, mutta se on sitten oma tämmöinen latausportti, jolloin sitten ne kaksi USB-C-porttia, mitkä siinä kyljessä on, mitä on siis vähemmän kuin Pro-koneessa, niin jos on yleensä 4, niin ne jää sitten vapaaksi, mikä on tietysti hyvä juttu. Ja sitten toisekseen, jos joku astuu sen johdon päälle, niin se tietokone ei lähde lentoon sitä pöydältä tai portti vioitu tai johto katkeaa, vaan se johto vaan niin kuin lähtee irti, mikä oli niin kuin erittäin hieno keksintö silloin aikoinaan. Nythän tämmöinen magneettinen latauskaapelihan on siis ihan tätä päivää, niin kuin kaiken maailman Polarin kelloissa ja Apple Watchissa ja ties vaikka missä on semmoinen niin kuin magneettisesti kiinnittyvä latausjohto. Ja, mutta se oli silloin, ei ollut missään sellaista muuta kuin Mäkeissä oli semmoinen se MagSafe ja se oli niin kuin käänteen tekevä ja sitten kaikki itki ja purnas kun se hävisi. Ja nyt se tulee takaisin. Hehe, jipii, huhuu, missä se on? Ei tuolla ainakaan, jossakin. No ei näy missään näköjään. Ai, huokaus. Multa puuttuu nämä niin kuin hienot äänet täältä nyt jostain syystä tästä mun dekistäni. Mutta ei mitään. Toi on siis niin kuin MacBook Air. Hieno, mahtava, kevyt ja kallis. Toisaalta ei mitään uutta tietysti Applen näkökulmasta, mutta tämä inflaatio näissä hinnoissa, niin tämä on kyllä hämmentävää ehkä jopa suorastaan, että siis kuinka siis hinnat vaan niin kuin nousee, että missähän se raja menee, että bensa maksaa 3 euroa litraa, kukaan ei enää ihmettele sitä, puhelin maksaa 2000 euroa, kukaan ei enää ihmettele sitä, puhelin tai tietokone maksaa 5000 euroa, sielläkin on business as usual, sanoisi joku venäläinen tai ruotsalainen, ehkä tässä tapauksessa. Mutta joo, on aika kalliita vehkeitä, mutta sitten ehkä yksi iso juttu oli iOS 16, eli siis Applen puhelinten ja sitten erikseen iPadin, siellä on se oma versionsa, niin käyttöjärjestelmäpäivitys. Ihan kivoja, tuli vähän lock screeniin kaikkea juttua.
Mutta sitten ehkä isompi juttu oli mielestäni, oli tämä kuin widgetit ja live-seurannat ja muut. Ja, niin ehkä yksi hyvä juttu on tuo keskitytty, eli tuo fokus, joka menee nyt läpi niin kuin ohjelmiin asti, että kun sulla on joku personal-tila päällä siinä puhelimessa, niin sä pystyt säätämään, että mitä hälytyksiä sulla vaikka sähköposteista tulee tai mitä meilejä sä näet siellä. Se on aika advanced mun mielestä, että jos on sellaiselle tarvetta. Toki monesti on, ne apitkin on eri, että työapit on eri kuin henkilökohtaiset apit, jolloin sille ei niin väliä, koska sä voit sen appitasolla suorattaa jo, mutta teoriassa. Mutta sitten tämä isompi juttu, mitä on siis niin kuin, niin kauan kuin minä muistan, niin on tästä purnattu, että kun ei pysty jakamaan valokuvia perheen kesken, että on niin kuin individuaalit, eli siis yksilölliset kuvakirjastot kaikilla, niin kuin se on tähän päivään saakka ollut. Mutta jos 16 muuttaa tämän, eli voidaan tehdä tämmöinen vaikka nyt perheen tai minkä tahansa porukan kesken tämmöinen niin kuin kuvakansio tai kuvatietokanta. No okei, tämmöisiä jaettuja kansioitahan on ollut totta kai niin kuin aikaisemminkin mahdollista tehdä, mutta tässä on enemmän sitten sitä älyä, että sä voit tehdä sinne kaikennäköisiä erilaisia automatiikoita, millä se jakaa niin kuin kuvia niiden kanssa, ketä nythän se on ollut jo jossissa, että se ehdottaa, että sulla on kuvia tässä siitä henkilöstä, haluatko jakaa ne sille. Eli tämä on niin kuin ollut johdantoa ehkä tähän suuntaan, että sulla voi olla tämmöinen yhteinen valokuvakirjasto niin kuin tulossa ja nyt se on sitten mahdollista ja se synkronoituu tietysti kaikille ja se on vähän ehkä niistä jaetuista foldereista kehittyneempi versio, että saadaan tämmöistä automatiikkaa siihen ja se on musta niin kuin hyvä juttu, sille nostan virtuaalista hattua. Sitten viesteihin tuli kaiken näköistä, ei niistä sen enempää, mailiin tuli juttuja. Mulla katkesi muuten taas verkko tästä mun toisesta laitteestani. Katsotaan, saanko mä sen päälle. Ihan käsittämätön juttu, ruvennut pätkiin toi jostain syystä tuossa mäkillä toi verkko. Jonkun päivityksen myötä se on mennyt rikki. Tai siihen tuli joku juttu, en tiedä. Mutta sitten ehkä yksi iso juttu on Safari ja pääsyavaimet. Eli toi niin kun pikkuhiljaa aletaan päästä siitä, niin kuin eroon, että olisi passwordeja, vaan on niin kuin tämmöinen laitekohtainen tavallaan tunnistautuminen, sertifiointi, että kun sä sillä sun laitteella, mihin sä olet jo jollain tavalla tunnistautunut naamalla tai sormenjäljellä tai jollakin, niin menet, niin sitten sun siihen laitteeseen kytketty ID niin kuin on käytössä siinä tunnistautumisessa ja tämmöinen niin kuin sertifikaattityyppinen vahva tunnistus, jolloin sitä passwordia ei enää ole, jolloin sitä ei voi varastaa, jolloin sitä sun passwordia ei voi mistään muulta laitteelta ikään kuin käyttää. Ja totta kai ne sun ID:hen tai tähän sun laitteeseen, se on ehkä väärin sanoa se laite, koska se synkronoituu sun Applen keychainin kautta sitten kaikille sun laitteille. Sitten jos sä oot niin kuin iPadilla tai Macillä tai puhelimella, se toimii aina. Et se on niin siihen sun Apple-identiteettiin, se ehkä voisi enemmänkin sanoa, niin kytketty se tunnistus. Niin se on niin kuin hyvä, koska se passwordin homma on vähän vanha keksintö ehkä. Ja sen jos varastaa, niin sitä voi sitten käyttää kuka vaan. Ja yleensähän niitä aina varastellaan sitten. Joo. Katsotaan, saanko mä tuon refressattua vielä. Jep. No niin. Joo. Sitten selataan eteenpäin. Eteenpäin. Pääsyavaimet. Älykkyys. Niin tää on hämmentävää. Siis että sä voit kuvista irrottaa vaikka eläimiä, jos sulla on koirasta kuva, niin se tunnistaa se tekoäly sitä kuvasta, että tuossa on koira ja sä varmaan haluat sen kopioida siitä, jos sä haluat sen pudottaa johonkin vaikka viesteihin ja lähettää sen bulldogin kuvan sitten kaverille. Tai sitten sulla on jotain tekstiä valokuvassa tai jossain videossa, niin sä pystyt highlightaamaan eli niin kuin maalaamaan sen tekstin sieltä. Tuossa on esimerkki kuvassa on joku tommonen koodipätkä tuossa videossa, niin tuosta pystyy kopioimaan sen kooditekstin ja peistaamaan sitten vaikka johonkin omaan kääntäjään tai johonkin mihin vaan. Niin se on musta aika hieno. Ja se tietenkin nyt sitten ei välttämättä Suomessa toimi, en tiedä, mutta noin niin kuin teoriassa ihan hieno. Ja sitten toi sanelu, että sä pystyt sanelemaan tekstiviestejä puheella ja sitten samaan aikaan kirjoittamaan siihen sekaan.
niin että se ei ole niin kuin semmoinen erillinen, kaksi erillistä toimintoa, vaan ne niin kuin saumattomasti voi olla ikään kuin päällä yhtä aikaa, että sä voit sanella ja kirjoittaa, jos sä kirjoittaa jotain väärin tai on semmoinen sana, joka on vaikea sanoa tai haluat laittaa emojin tai mitä vaan jotakin, niin sä voit siihen samaan aikaan niin kuin kirjoitella sitten tekstiä sillä näppäimistöllä siihen tekstiviestiin vaikka. No, karttoihin tuli juttuja, Apple-lompakkoon tuli uusia niin kuin ominaisuuksia, muun muassa noiden avainten jakamiseen liittyen, että sä pystyt vaikka Pemarin avaimet tai joku, mikä automerkki nyt tukee sitten sitä Applen avainsysteemiä, niin lähettää kaverille tilapäisesti vaikka tekstiviestillä avaimet sun autoon, että se voi ajaa sen sitten kotiin, tai voit lähettää jollekin kaverille, että se pääsee sun kotona käymään, jos on sellainen lukko, mikä tukee Applen avainsysteemiä, niin näitä tämmöisiä virtuaaliavaimia, mutta onhan näitä tämmöisiä mahdollisuuksia tietysti muutakin, että sä voit lähettää PIN-koodin, joka on vähän aikaa vaan käytössä, mutta autossa se tietenkään ehkä ei niinkään toimi, vaan se NFC:llä sitten toimii se puhelin ikään kuin avaimena tilapäisesti, jos sitten näin on, että saat ovet auki, jos näin on tarve. Kotiappiin tuli vähän uudistuksia, sitä on odotettu kyllä kovasti, ja sitten ehkä tärkeämpi juttu, niin ne keksi tämmöisen yhteisen niin kuin Matter-nimisen niin kuin uuden jutun, mikä on niin kuin semmoinen standardi näiden kotilaitteiden ohjaamiseen ja niiden välisiin kommunikaatioihin. Ja se ehkä voi tarkoittaa sitten sitä, että useammat ja useammat laitteet rupeaa toimimaan myöskin Apple HomeKitin kanssa ja ristiin ja rastiin. Se alkaa pikkuhiljaa, niin kuin, ei ole enää niin sellaista rajattua se toiminta, että olisi vaan joku tietty laite, joka toimii. En tiedä, se voi olla, että se on edelleen aika paljon sillä lailla, koska se on tietysti bisnesjuttu. Mutta sitten ehkä yksi isoimmista, ehkä mulle jäi mieleen oikeastaan ainoastaan melkein tämä terveys- ja kuntoilusektorilta tämä Applen kuntoiluappi. Siis niinkin triviaali homma, mutta siis niin kuin meillähän on tämä terveyssovellus ollut jo Apple puhelimissa, joka menee vaikka sun Polarista tai tuolta Garminista tai suunnostakin varmaan, niin noi askeleet ja nukkumiset ja mitä sä nyt seuraatkaan, sykkeet, maksimi, minimi, tämmöiset, jos leposykettä se sun laite seuraa ja muuta. Ne niin kuin synkronoituu paitsi sinne sun laitteen toimittajan sovellukseen, niin synkronoituu sieltä myös Apple Home Healthiin. Mutta siihen liittyy Apple Watch-käyttäjillä tämä niin kuin fitness-appi, joka on sitten ikään kuin ollut se jatke sille terveysäpille, että se sun, ne sun fitness-rinkulat, ne, että ootko sä istunut liikaa tai seisoskellut tarpeeksi tai kävellyt riittävästi ja mitä siellä nyt on muita liikkunut rivakasti riittävästi, niin ne rinkulat, mitkä pitäisi saada täyteen joka päivä, ne on vähän niin kuin semmoinen Polarilla se tämä analogia siihen aktiivisuusprosenttiin, että se pitää saada täyteen ja Garminilla askeltavoite tai intensity minutes, niin ne on vähän niin kuin sama. Ne on semmoinen kvantifioitu versio siitä, että mitä se sun niin kuin päivittäinen kuntoilus, onko se ollut riittävää vai oletko ollut liian passiivinen. Ja tämä on niin kuin iso juttu mun mielestä siinä mielessä, että tämä niin kuin standardoi tämän kvantifioinnin. Eli tämä niin kuin standardoi sen, että sulla on joku yksikäsitteinen tapa, joka on sattumalta ehkä maailman suurin tapa niin kuin jotenkin esittää se aktiivisuus. Eli tämä Applen aktiviteettirinkulat. Ja se yhdistää niin kuin eri platformeja sillä lailla, että sulla ei tarvitse olla Apple Watchia, sulla voi olla Garmin, sulla voi olla Polar, sulla voi olla Suunto, sulla voi olla Koros, sulla voi olla joku Fitbitti, ei kun mikä se on, se Fitbitti justiinsa. Ja sitten kun sä vaan saat synkronoitua ne sun kamat sinne Apple-puhelimeen, joka siis melkein kaikilla on, joillakin hassuilla on Android, niin sitten te voitte niinku ikään kuin nähdä ja kilpailla keskenään ne vaikka aktiivisuudesta tai osallisesti saavuttaa kaikkia tasoja ja pinssejä ja niinku näitä leveleitä Applen niinku maailmassa. Ja tämähän on nerokasta, koska sehän ikään kuin imee sut vahingossa huomaamatta sinne Applen ekosysteemiin syvemmälle ja syvemmälle, kunnes sä yhtenä päivänä huomaat, että sä ootkin luopunut siitä sun aikaisemmasta urheilukellosta, jos sä oot sen tyyppinen henkilö, että sä et välttämättä just tarvi sitä Polaria tai Garminia, kun sulle riittää se Applen laite.
ja ne toi siihenkin uusia juttuja, puhutaan siitä kohta, mutta tota, niin, niin, et sä ootkin yhtäkkiä Apple Watch-käyttäjä, koska sä oot jo tottunut niin siihen, se sun koko maailmas pyörii siinä Apple-ekosysteemissä, koska se fitness-appi tuli sinne ja koska se rupesi imuroimaan sitä dataa näistä. Nyt on mielenkiintoista nähdä, koska tää toimii myös toiseen suuntaan, että voi olla, että monella on kuitenkin niin spesifejä tarpeita niin kuin Garminille ja Polarille ja tämmöisille vähän niin kuin kehittyneemmille urheilukelloille, koska niin kehittynyt kuin Apple Watch on, niin se ei kuitenkaan ole vielä sillä tasolla, missä esimerkiksi Garminin urheilukellot on tai Polarin urheilukellot on. Kun puhutaan vaikka useista eri sensoreista, vaikka poverimittarista, puhutaan vaikka kadenssimittarista, no tämmöisistä asioista, sanoin no siksi, koska tässä just tulee vähän muutoksia siihen Apple Watchiinkin, mutta se on silti kuitenkin se näyttö ja se robustisuus ja mitä siinä näkyy ja kuinka paljon siihen mahtuu informaatiota. Se ei ole siis niin kuin suunnattu sellaiselle käyttäjälle. Se voi olla, että syksyllä se muuttuu, jos sieltä tulee joku tämmöinen uusi versio Apple Watchista, niin tämä voi olla esimakua siitä, mistä mä oon puhunut jo vuosia sitten, että jos voitte katsoa vaikka vanhoja Hessun kahviloita sieltä, niin mielestäni mä puhuin lähetyksessäkin, että se saattaa löytyä evidenssiä tästä väitteestä, niin että kuinka kauan menee, että Apple saa niin kuin nämä kiinni, nämä dedikoidut urheilulaitteet. Niin nyt ollaan Apple Watch käyttiksessä numero 9, eli 9 iteraatio on mennyt, että nyt ollaan tässä tilanteessa, että nyt julkaistiin Running Power, esimerkiksi juoksupoveri, mitä ei ole tähän mennessä ranteesta näyttänyt muuta kuin Polari ja sitten toi, oliko se Koros vai kuka se on, en muista. Mutta Garminillakin se on ollut semmoinen niin kuin vähän niin kuin lisäfeatureri, sen on saanut siitä, mutta yleensä se kaikki, ja sitten siihen, eikä siinä kaikki, siis nythän Apple tuo myöskin tämän Garminin termeillä tämän running metrics, tai running dynamics, eli juoksun metriikat, eli siis pystysuuntainen liike, askeleen pituus, mitä muuta siinä on, jotakin muita metriikoita, mitkä Garminilla on aina vaatineet semmoisen kehittyneemmän sykeanturin, eli siis ton HRM3 tai HRM Run tai HRM toi Pro, mikä mullakin on, se keltainen. Niin se, kun yhdistetään siihen kelloon, niin sitten sä alat saamaan tätä running-metriikkaa, sit jos sä harrastat juoksua. Niin toki se HRM Pro mittaa myös vielä hiihdostakin poverin, eli siis niinku murtomaan hiihdossa. Se on askel siihen suuntaan, että nyt aletaan lähestyä tätä niin kuin dedikoitujen eli erikoistuneiden urheilutietokoneiden aluetta Applenkin suunnasta. Ja Apple on perinteisesti mielletty niin kuin semmoisen, että se on hyvä älykello, mutta se ei ole se on ehkä just joku juoksukello, siis niin kuin, että se, tai joku semmoinen niin kuin, että se mittaa matkaa ja sykettä ja monellehan se riittääkin. Mutta sitten jos aletaan puhumaan just siitä, että sulla on pyörässä poverimittari ja sä tarvit vaikka jonkun Strydin poverimittarin juoksuun tai sä tarvit jonkun muun semmoisen niin kuin lisäkilkkeen, haluat sun sähköpyörän puhuvan sille sun laitteelle, että sä saat sitä sähköpyörän dataa sieltä tai jotain tämmöistä niin kuin vähän spesifimpää, niin sitten ei olekaan enää löytynyt sitä. Tai golfissa esimerkiksi nämä mailaanturit, mitkä mä just hommasin. Terveisiä Jussille ja kiitokset konsultaatiosta, niin aivan siis älyttömän hienot. Siis niin kun golfmailaan tulee anturi, joka kertoo sulle, että nyt sä löit tällä mailalla ja sitten kun sä menet sinne pallon luokse, niin se mittaa sen matka ja se pitää dataa sitä statistiikkaa yllä, että kun sä alat oppiin pikkuhiljaa, että mihin ne sun lyönnit menee ja kuinka pitkälle ja mitä sun kannattaisi kehittää. Se murskaa sitä dataa sitten siellä taustalla, kun sä ne sun tuloskortit laitat sinne Garminille. Niin vaikka on appeja, vaikka kuinka paljon iPhone, Apple Watchille, niin ihan just tällaista ei ole. Siis niin kuin esimerkkinä. On kyllä golf-sovelluksia, jotka mittaa matkan ja näyttää niin kuin pystyy pitämään kirjaa siis lyönneistä ja lyöntien määristä. Näihin perinteisiin niin kuin golf-softiinkin löytyy Apple Watch-appi. Eli siis moneen tapaukseen riittää, mutta kun taas mennään sinne oikein niin kuin sinne hienovaraseen niin kuin
juttuun, niin sitten se ei olekaan enää siellä ihan. Et siinä on siis semmoinen hiuksen hieno ero, mutta sitten se on mielenkiintoista, että miten merkittävä niin kuin liiketoiminnan näkökulmasta tuommoinen hiuksen hieno ero tai tuommoinen niche-markkina niin kuin on, että kuinka paljon siellä on niitä asiakkaita. No ehkä maailmanlaajuisesti siellä on varmaan paljon ja kannattaa niin kuin, rakennella sinne juttuja ja Garminillahan on sitten näitä launch monitoreita ja muita kaikkea hienoja golfjuttuja, mistä puhuttiin viime jaksossa just aika paljonkin, niin ei mennä nyt sinne, mutta niin kuin, tämä on niin kuin, tämä oli vaan niin kuin ehkä sivujuonne siitä, että mä en ole ihan varma, että onko toi kuinka lähellä toi Applen ikään kuin suunta nyt tätä, missä ollaan näissä perus tai näissä paremmissa vehkeissä niin kuin urheilumielessä, alkaako se lähestyä niin kuin liian lähelle sitä. Garmin julkaisi just uudet vehkeet, ton Forerunnerin hienot uudet versiot, erittäin hienoja palautumiseen ja terveyteen liittyviä uusia metriikoita, raportteja. Just menisin sanoa, että Applehan on perinteisesti nähty semmoisena, että se on tämmöisen tavallisen ihmisen normaaliin terveyteen keskittyvä niin kuin juttu. Siellä on EKG-mittaus, siellä on itse asiassa nyt tuli just isä, rytmihäiriön tunnistus. Hemmetin hieno feature, todella niin kuin hyvä. Se, monilla ihmisillä on, jos on rytmihäiriö, ne ei tunne sitä, niin että se nyt se sydän on väärässä rytmissä, niin sitten se näyttää, että nyt he on nyt AFib niin kuin päällä, eteisvärinä. Ja se osaa tunnistaa tollaisia juttuja. Sitten se on niin kuin kävelyn vakauteen ja tämmöiseen niin kuin kaatumisiin ja tämmöisiin niin kuin liittyvä. Ja sitten siellä on näitä Apple TV:ssä tämä Fitness Plussa, että siellä on vähän niin kuin urheilujuttua, treeniohjelmia, kaikkea sellaista sä voit tehdä ja jumpata ja se kello integroituu siihen ja se on lähtenyt vähän niin kuin toisesta kulmasta. Se ei ole lähtenyt tätä hardcorea niin kuin kulmasta, mutta nyt se yhtäkkiä tuleekin sinne suuntaan. Se tuo sen running powerin, se tuo sen ne running dynamics jutut ja sitten se tuo vielä kolmannen, se tuo sen tuon triathlon homman siihen Apple Watchiin, että se tunnistaa uinti, juoksu, pyöräily ja transitiovaiheet, eli jos mennään niin kuin triathlon kisassa, että uidaan ja juostaan ja pyöräillään, miten päin ne nyt meneekään yhtäkkiä muistaa, niin, niin se tunnistaa sen niin kuin, että sun ei tarvitse painaa mitään nappia, niin se on jo aika hooseja juttu niin kuin tällaiselle urheilupuolelle, kuin hyvin se toimii, niin se jää tietysti nähtäväksi. Mutta se rannesykemittaus ja GPS, nehän on ollut jo tosi hyviä pitkään, että Apple on niinku ihan varteenotettava peluri tässä sektorilla, että se ei ole enää ollenkaan niinku ihan silleen, että jos sä haluat HC-urheilumittari, niin sun pitää ostaa joku HC-urheilumittari, vaan itse asiassa sä voitkin koht sillään saada tuosta Apple Watchista niinku ihan tosi kovan tason mittarin, ja siinä akku kestää, ja se kestää se laite, ja niinku nehän on sitä jo viime iteraatiossa Apple Watch 8, niin ne vai mikä se numero nyt on menossa siellä niin kuin hardware-puolella, niin siinähän tuli tämä niin kuin paremmin kestävä näyttö ja muita tällaisia. Mutta sitten sitä puuttuu tietysti siitä ekosysteemistä tämmöinen niin kuin dedikoitu pyörämittari, mikä esimerkiksi just eilen Garmin julkaisi, että tuli 10.40 tuosta Edgestä, niin kuin todella massiivinen uudistus, aurinkolataukset ja muut kaikki tämmöiset, mitä nyt on Garmin, niin viime vuosina rullannut noihin mittareihinsa ja paremmat näytöt ja tehokkaammat prosessorit ja jada, mutta ennen kaikkea tietysti iso näyttö, mikä pyöräillessä on hyvä juttu, niin että se rannemittari ei ehkä niin tarjoa sitten siihen oikein, se ei näy kauhean hyvin sitä pitkän matkan päästä. Mutta joo, siis toi oli ehkä mun mielestä, niin kuin huomaatte, käytin siihen varmaan eniten aikaakin tähän mennessä, mutta siis niin kuin se on mun mielestä se isoin juttu melkein, on se, että se fitness-appi julkaistiin silleen, että se ei tarvi enää sitä Apple Watchia, että sulla on se fitness-appi, koska se on se platformi, ne on niin kuin tajunnut sen. Mä ihmettelin, että miten niillä näin kauan on mennyt siihen, mutta se on se varmaan se kermankuorintamarkkina, että ne on ensin halunnut pakottaa ihmiset muilla avuilla niin kuin ostamaan se Apple Watchin, vaikka se oikeasti se juttu on siellä se platformi siellä taustalla, mutta se devicekin on täytynyt siinä olla väkisin mukana ja totta kai se on ollut houkutteleva ja hyvä laite, mutta nyt se niin kuin skaalautuu vielä suuremmaksi niin kuin se imu siihen platformiin, kun se tarjotaan niin kuin muillekin. Tämä on jännä. Applehan on ollut tämmöinen, mä mennään koko ajan sanoa englanniksi walled garden, mutta siis tämmöinen niin kuin eristetty, hermeettisesti eristetty niin kuin puutarha. Et kaikki on ollut alusta loppuun Applea, mutta nyt tämä jännästi alkaa lipeämään. Eli siis tämä economy of scale alkaa niin kuin tässä toimimaan taas toisella tavalla vastaan tätä rajoitusta. Että esimerkiksi vaikka nyt se FaceTime
avattiin tässä jo joku aikaa sitten, että siihen voi lähettää linkin, että ja jostain Androidistakin voi siihen soittaa jollain web-klientilla. Mä en tiedä, kuinka hyviä ne on ne semmoista ja miten hyvin ne toimii, mutta niin kuin teoriassa aletaan avaamaan näitä rajoja, että se skaala rupeaa, niin kuin se mittakaavaetu rupeaa toimimaan ja ne ihmiset valuu niihin ekosysteemeihin ja ne tottuu niihin ja sitten ne yhtenä päivänä herää ja niillä on kaikki Apple-laitteita vaan ja ne on heivannut kaikki muut johonkin muualle. Oi, oi, kauheata sentään. Oho, kylläpäs onkin semmoista. Kuuntelitte Hissun podcast kahvilaa. Kylläpä nämä kuuluu muuten hiljaa nämä. Pistetään tuosta vähän pädeihin lisää niin kuin volyymia. Katsotaan uudestaan tuosta ja sitten näin. Hissun podcast kahvilaa. Joopa joo. Tätä voisi ehkä pistää vähän pienemmälle. No niin, mutta katsotaan toimiiko systeemit. Mutta siis tämmöinen oli siis tämä fitness-ämppi-homma ja perhejako. Siihen tuli vähän uudistuksia jos 16. Ja sitten taas yksi niin kuin massiivinen juttu oli ehkä tämä CarPlay. Elikkä siis se, että Apple ottaa niin kuin ainakin haaveilee ottamansa haltuun niin kuin koko tämän niin kuin auton käyttöliittymän. Eli siis Googlella on vissiin tämmöinen Google Car tai joku sen tyyppinen nimeltään samanlainen, että kun sä kytket sen puhelimen siihen, niin se valtaa sen koko auton käyttöliittymän. Että se kaikki nopeusmittarit ja kaikki koko dashboardi niin kuin muuttuu semmoiseksi Googleksi. Ja nyt sitten Applella tulee tämmöinen samanlainen. Ja se on musta aika mielenkiintoista. Siis mä niin kuin odotan, että seuraavassa autossa olisi tollainen. Se on jo aika monessa ja 23 loppuvuonna niin kuin, tai siis niin kuin tulee julkistukset ja ulos. Et se ei nyt ihan vielä ole siis tätä päivää, mutta siis Apple CarPlay on siis monessa autossa. Mutta se, että kun noissa uusissa autoissa on niin kuin kaikki on vaan niin kuin telekkaria se instrument cluster, eli se missä niin kuin ne viisarijutut oli ennen, niin nyt se on vaan tämmöistä niin kuin tietokoneen näyttöä kaikki, niin toihan on periaatteessa ihan hyvä juttu. Ja nyt Apple ainakin väittää, että se olisi niin kuin tietoturvallinenkin myöskin. Mua on niin kuin häiritte, että miksi tämä on näin isolla, vaikka mä oon koko ajan pienentänyt tätä. Mä en tiedä, kuulanko mä vaan harhoja täällä. Katsotaan se tosta noin. No joo, ehkä se toimii. Mutta siis toi on musta erittäin kiinnostava ajatus ja niin kuin mielenkiintoinen juttu, miltä toi sitten näyttää ja miltä se tuntuu ja miten se toimii ja mitä se niin kuin tuo siihen niin kuin integraatioon auton ja puhelimen välillä niin kuin lisää. Joo. Mut se oli siis niin kuin toi ja sitten macOS Ventura, eli siis Macin käyttöliittymästä tuli uusi versio. No, Mac on Mac. Jotakin hauskoja juttuja, en mä tiedä. No se pääsyavaimet nyt ehkä sielläkin ja sitten nämä samoja juttuja, mitä iOSiin tuli, että ne oli ehkä ne siinä. Ja sitten tuo iPad OS 16, niin se on ehkä sitten se merkittävämpi juttu. Eli siis tämä iPad on nyt se niinku fokuksessa vähän enemmän. Eli iPad alkaa lähestyä sitä tietokonetta. Se tuli siinä Venturassakin tämä Stage Manager, eli siis se semmoinen uusi ikkunointitapa, että ne ikkunat menee sinne sivuun jännästi sillä lailla näkyville, että mitä ikkunat on ollut auki, mutta ne menee vähän niin kuin pois eestä. Niin se mahdollistaa niin kuin tähän myöskin sitten, tai siinä mukana tulee, se tulee sama tulee iPadiin, ja sitten se, siihen lisänä tulee vielä se, että sä voit skaalata niitä ikkunoita. Eli nyt sulla on niin kuin skaalattavat ikkunat. Ei ole enää semmoisia koko ruudun kokoisia ja sitten vaan split screenissä ajettavia sovelluksia, vaan sulla on niin kuin ihan niin kuin window tai ikkunoita niin kuin tietokoneella, eri kokoisia sovelluksia siinä ruudulla. Lähestulkoon samanlainen kokemus. Ehkä vähän sen Apple-tyyppinen enemmän, mutta kuitenkin aika kätevä. Ja sitten se Stage Manager on semmoinen, että se muistaa sitten, että minkälainen läjä sulla niitä ikkunoita oli. Että jos sulla on vaikka muistiinpanot ja maili tai Safari samassa niin kuin kimpassa auki yhtä aikaa ja kenties vielä joku kalenteri siinä samassa, niin sä voit ne sulkea kaikki sinne Stage Manageriin sinne taustalle. Ja sitten avata ne taas uudestaan, että sä voit niinku palata siihen läjään niitä ohjelmia. Että siinä on niinku semmoista, sun ei tarvitse yksitellen niitä niinku hieroa siinä estakaisin niitä ikkunoita, vaan sulla on semmoisia läjiä siellä. No joo, se on ihan kätevä. Ehkä sitten parannuksia tulee myöskin tuohon, no tietysti nämä kaikki viestit ja
kuvat ja muut. Totta kai ne on samat tietenkin iPadissakin ja pääsyavaimet ja sen sellaiset. Se on muuten näyttömestari, se näyttämömestari suomennettuna se stage manager näköjään. Joo, niin se integraatio appien välillä oli jotain, mitä mun piti varmaan sanoa, mutta mä en nyt lyövä siitä mitään mainintaa. Mutta siis niinku, niin sitten noin kuvista pystyy kaappaamaan sitä tekstiä ja kotiäppi päivittyy ja perhejako päivittyy ja niin edelleen. En mä tiedä, onko tässä oikeastaan mitään sen kummempaa. Sitten oli se WatchOS 9. Sitten tuli 13 tuuman MacBook Pro. Se on hieno, hyvä ja kallis. M2-prosessorilla tietenkin. Katsotaan muuten ihan mielenkiintoista hinnat, kun vähän kiinnostas. Voi olla, että kun tämän sivun katsoin, ei enää kiinnosta. No joo, 1659 on toi. Toi on kyllä hämmentävä, kun siinä on vaan 8 gigaa muistia tossakin. 256 levy, 8-ytiminen prosessori. 4 USB-porttia, joo, no se olisi ehkä hyvä. Eli toi 13-tuumainen MacBook Pro M2 on siis tommosen 1600, jos se oli 1500 se Airi, niin niin. No en tiedä. Ehkä toi Pro. Sitten toi 512 levyllä 1889. Aika perus. No, sitten jos mennään tietysti 14-tuumaseen, niin hinnat nousee yli 2 000, lähelle 3 000. Jos menee 16-tuumaan, niin silloin ollaankin jo 300-400, että siellä on aika kallista tavaraa kyllä. Mutta jos tuommoista tarvii, niin todennäköisesti silloin on valmis semmoisesta maksamaankin myöskin. Että työkalujahan noi on tietysti, että ei niitä kannata mihinkään webin surffailuun ostaa, se on selvää, että eikä PowerPointien kirjoittamiseen, siinä riittää vähän pienempikin teho kyllä. Mutta sitten jos tekee jotakin videojuttuja, audiojuttuja, semmoisia, missä vähän enempi tarvii juttuja, niin tai koodaa tai jotakin muuta, niin siinä ehkä sitten toi Pro voisi olla semmoinen vähän järeempi, parempi. Mutta ihan mielenkiintoinen siis katsaus, ja tämähän oli siis Worldwide Developers Conference, eli tämä oli tämmöinen niin kuin softan tekijöille suunnattu konferenssi, ja siellä niin kuin tietysti puhutaan vähän enemmän noista softaan liittyvistä asioista, ja totta kai sitten julkistettiin näitä uusia hardiksiakin, eli noi laitteet, mutta niin ei nyt sitten tällä kertaa vielä sen enempää, että siitä tulee sitten syksyllä varmasti taas uutta tavaraa, tulee uutta iPhonea, tulee uutta Apple Watchia, tulee mahdollisesti muita uusia Mackejä tuolla uudella M2-prosessorilla, että kyllä siinä niinku ihan mielenkiintoisia aikoja siinä mielessä eletään. Joo, pitää laittaa kyllä toi vähän pienemmälle, moni häiritsee tuo. Joo, niin tää on. Tämä oli tällainen pätkä siis tuosta, ja niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, niin sitten toi oli tietysti toi Garminin julkistukset tuossa vähän aikaa sitten myöskin, että nyt kun tässä tämmöinen kesäjakso tehdään, niin voidaan tietysti vähän sinnekin vilkaista vielä, vaikka nyt ollaan jo puoli tuntia mentykin, mutta tämmöistä vähän niin kuin Polar Garmin ajattelua, sitten myöskin ehkä Garminin toi pyöräpuolen juttuja, niin sellaista ehkä voisi vähän tässä spekuloida vielä. Eli siis mähän on, niin kuin kaikki varmasti tietää tähän mennessä jo, niin on tämmöinen pitkäaikainen Polarin ystävä, 20 vuotta yli käyttänyt niitä vehkeitä varmaan, ja sitten jossain vaiheessa siirtynyt Garminiin ja sitten takaisin Polariin ja sitten takaisin Garminiin. Ja mulla on nyt tällä hetkellä semmoinen niin kuin jotenkin rakkaussuhde siihen Polariin, että mä edelleen seuraan tiukasti, mitä ne tekee, ja mua kiinnostaa todella paljon. Mutta mun omassa käytössäni toi Garmin on osoittautunut nyt jotenkin sellainen mukavammaksi. Vastaa niitä tarpeita, mitä mulla on niin kuin siihen raportointiin ja siihen asioiden seurantaan ollut. Ja mun mielestä se Garminin peli muuttui sen kutosversion myötä oikeastaan semmoiseksi kilpailukykyiseksi niin kuin Polarin kanssa. Et sitä aikaisemmin se oli vähän kökömpi. Nyt se on todella kutossarjasta eteenpäin ollut hyvä. Seiskahan on nyt Phoenixista, siis puhutaan Phoenix-sarjan kutosesta, niin ja nyt sitten Forerunneri, tämä 95-5 ja 244, kun ne nyt on ne numerot, niin ne, mitkä julkaistiin, niin nehän nyt sitten viimeisintä huutoa sisältää ja uusinta softaa, että se tulee sitten sinne Phoenix 7, tulee tietysti niitä ominaisuuksia. Siitä kutoseen tulee jotakin, mutta ei enää kaikkia, koska niin se kutosen Elevate rannesykemittari, niin se ei kaiketi pysty tukemaan sitten niitä kaikkia toimintoja, mitä niissä, tai niissä uusia metriikoita, mitä
mitä ne uudemmat laitteet esittää, niin se vaatii sitten se uudemman rannesykemittarin. Näin mä oon ymmärtänyt foorumeilta lukiessani. Mutta toi kokonaiskuva siis on mun mielestä se tärkeä juttu. Ja siinä mielessä niin kun, ei siis se, että mikä se sun harjoittelun kuormittavuus on, mikä se sun elämän yleinen kuormittavuus, eli sun stressitilanne ja näin. Ja sitten mikä se sun palautuminen, kuinka paljon sun täytyy siihen kiinnittää huomioon. Eli siis sykeen välivaihtelu näyttelee isoa roolia, siellä siitä pystytään derivoimaan, laskemaan kaiken näköisiä erilaisia niin kun metriikoita sen avulla. Ja sitten unen seuranta, hengityksen tämmöisten seuranta. Sitten toi polari, ei kun toi Applella siis toi EKG ja toi rytmihäiriöiden tunnistus ja siellähän on myöskin noi sykevälivaihtelumetriikat, niin näitä kun miettii, niin kyllähän niillä alkaa ne työkalut olemaan siellä aika hyvällä mallilla. Garmin on puhunut EKG-mittauksesta tai siellä on ollut jossain testiversiossa näkyvillä tai kun laittaa jonkun testiominaisuuden päälle niistä kelloista, niin siellä on DC Rainmaker, sitä on demonnutkin, niin siellä on EKG-mittaus ollut. Mutta ei ne ole sitä julkaissut mitenkään. Enkä tiedä, onko se oikeasti mitenkään hyödyllinenkään semmoinen kahden pisteen EKG-mittaus, mitä näillä tämmöisellä pystyy tekemään. Eli sulla on niin kuin, otat kiinni siitä toisella kädellä sitä kellosta, ja se on sitten kiinni sun toisessakin kädessä, niin siitä syntyy tämmöinen piiri, joka sitten voidaan mitata tuosta niin kuin sitä EKG:tä niin kuin kahdella tavallaan elektrodilla, niin en tiedä miten hyödyllinen se oikeasti on, mutta siis on sellainen, löytyy ja näiden metriikoiden niin kuin avulla tai näiden mittausvehkeiden avulla niitä ominaisuuksia sitten niihin tietysti kehitellään, että kyllä siellä Applellakin hyvät systeemit on. Mitäs se sitten se julkaisi tämän Garmin nämä uudet ominaisuudet, eli siis sinne 955 mikä se nyt on se 92 joku, no mutta ei sillä ole väliä, mutta se on kuitenkin ne Forerunnerin mallit, niin no training statukseen tuli vähän päivityksiä, eli siellä on niinku HRV-status, eli tämä sykevälivaihtelun status, load focus, eli siis se, että miten se sun loadis on muodostunut, onko sulla paljon semmoista korkean intensiteetin treeniä vai keskitasoa vai matalaa, ja sitä pitäisi olla tietty määrä, että se olisi niinku tasapainossa, niinku, että sä vaan, mulla on yleensä aina se, jos mä katson nyt, tämähän on tässä load focus, on tässä kutosessakin jo, niin jos mä katson tätä mun load focusta tällä hetkellä, niin se sanoo mulle, että tosta, mulla on nyt tätä keskitasoa niinku ollenkaan, ja mulla on vaan toi yläkorkea on niin kuin just siinä alueella, missä pitäisikin, ja alimmainen, eli toi matala intensiteetti menee yli. Ja täällä sanoo, että lisäämällä nopeita juoksu- tai pyöräilyharjoituksia voit parantaa anaerobista kynnystä ja maksimihapenottokykyä. Eli pitäisi pikkusen enemmän vauhtia laittaa noihin treeneihin. Tähän on tullut sitten varmaankin jotakin lisää. Sitten VO2-maksimitrendit näkyy. Joo. Sitten training readiness, se on ehkä se uusi. Se, että niin kun se näyttää sulle aamulla, semmoisessa aamuraportissa noita juttuja, niin yksi niistä on training readiness. Ja se yrittää niin kun sitä kautta kertoa sulle, että mikä sun niin kun tilanne on, kuinka sun kannattaisi nyt tänään treenata. Eli se ottaa huomioon unen, lyhyen tähtäimen ja pitkän tähtäimen. Sitten se ottaa huomioon palautumisajan, eli se epoki. Laskennan sieltä taustalta, joka treenistä, kun tulee sitä happivajetta, niin se sitä laskee sulle sitä palautumisaikaa, se vanha, mikä on ollut aina. Sitten se katsoo sen HRV-statuksen, eli sen sykevälivaihtelun statuksen. Sitten se katsoo akuutin loadin ja stressin, eli akuutti loadi on se 7 päivän kuormitus, niin kuin harjoittelukuormitus, ja sitten stressitaso, eli se, mitä se nytkin mittaa, nämä Garminit koko ajan 24-7 sitä stressikäppyrää piirtää, niin se ottaa ne kaikki huomioon, ja sitten niin kuin osaa suorattaa sitä semmoiset pienet yhden yön huonot nukkumiset ja muut tämmöiset niin kuin häiriötekijät pois, ja katsoo sitä sun kokonaistilannetta, ja näyttää sulle, että onko sulla nyt hyvä niin kuin valmius, vai onko sulla huono valmius, vai loistava valmius, ja sitten sä voit sen perusteella niin kuin tehdä päätöksiä, vähän harjoittelua ohjata niin kuin oikeaan suuntaan. No mähän teen tämmöistä niin kuin itse katsomalla sitä vähän niin kuin miltä tuntuu tietysti ensimmäisenä aamulla ja sitten niin kuin vähän sitä, että miten nukkui omasta mielestään ja sitten katsoo vähän kellosta, mitä se sanoo ja onko ne niin kuin linjassa. Yleensä ne yllättävää kyllä on.
Nyt on sitten mielenkiintoista, että muutanko minä ajatustani vai onko se oikeasti näin, että kello on samaa mieltä kuin minä, vai onko minä samaa mieltä kuin kello. Ja sitten tietysti toi stressikäppyrä ja se tavallaan se palautuminen niin kuin sitä kautta, että sen kyllä tuntee, että jos se stressitaso on tai stressi niin kuin, tai body battery, sanotaan näin, se on sen Garminin niin kuin termi, että onko se batteri niin kuin 100 vai 50, no se ei koskaan kyllä mulla ole 100, mutta se on lähempänä, että jos on 50 tai 70 tai 30, niin siinä sen tietää kyllä, että silloin jos on hyvin matala se, niin ei kannata lähteä ihan hirveän raskasta harjoittelua tekemään, mutta ei se tarkoita sitä, että ei voisi tehdä mitään, vaan kannattaa ehkä mieluummin tehdä semmoinen kevyt harjoitus, koska sitten ehkä palautuu paremmin, se saattaa edesauttaa sitä palautumista, tai saattaa olla jotain muuta stressiä, joka purkautuu sitten sitä, sen urheilun kautta ja sitä kautta sitten rentoutuu ja palautuu, että se ei ole niin kuin mitenkään yksiselitteinen. Siksi toi training status tai mikä toi nyt olikaan, joo, training status, niin sekin katsoo niitä kaikkia ja sitten se koittaa niin kuin siitä algoritmisesti päätellä, että mitä näistä tilanteista nyt voisi arvella. Ja se on musta ihan mielenkiintoinen. Se todennäköisesti, hetkinen, mä oon kirjoittanut sitä tohon, mutta siis joitakin näistä featureista on ehkä tulossa tähän kutoseenkin vielä. Tämä kutonen on siinä mielessä ihan kurantti vielä. Vitoseen ei varmaan enää tuu, Feeniksistä puhutaan nyt siis edelleen, niin en ollut ihan varma. Se saattoi olla, toi training status on semmoinen, että se vaatii sen Elevate 4 mittarin, tai siis tämän sykeanturin, mikä on siinä uudessa kellossa se rannassykeanturi. Vähän parempi vissiin sitten. Joo, training readiness, niin siitä mä puhuin, enkä training statuksesta. Sitten HRV-status, se on kanssa uusi. Ja se mittaa niin kuin HRV-arvoja koko ajan nukkuessa ja sitten vertailee niitä 3 viikon baselineen ja 90 päivän rolling window baselineen ja siitä sitten pystyy katsomaan sitä omaa, niin kuin, mitä tuossa äsken jo sanoinkin, se näyttää niin kuin siinä yhteenvedossa siinä training readinessissa tai siinä morning reportissa noita kaikkia. Ja sitten on toi acute load, eli 7 päivän loadi. Niin tuossa on se ero tähän nykyiseen 7 päivän loadiin, että mikä on sama Garminilla ja Polarilla, että se ihme palautuminen tapahtuu siellä niin kuin sunnuntaina, jos sulla on niin kuin maanantaina edellisellä viikolla ollut kova treeni, niin sitten se häipyy sieltä laskennasta pois 7 päivän kuluttua, niin tai seuraavana maanantai-iltana tapahtuu, ei kun kyllä se taitaa tapahtua itse asiassa siinä yöllä sunnuntaina, niin se häipyy pois sieltä laskennasta, niin sitten sulla yhtäkkiä putoakin se loadi niin kuin hirveästi. Niin tämähän on tunnettu ilmiö tässä sekä siinä TRIMP-laskennassa, eli Training Impulse, mitä Polar käyttää, että siinä EPOC, eli Exercise Post Oxygen Consumption laskennassa, niin molemmissa on sama ilmiö, mutta tässä uudessa mallissa se dynaamisesti poistuu sieltä, eli se pikkuhiljaa palaa pois sieltä se harjoitus, että se ei niin kuin yhtäkkiä häviä, vaan se pikkuhiljaa putoaa. Vähän niin kuin se epokkikin niin kuin tavallaan feidaantuu sieltä, se sun palautumisaika niin kuin pikkuhiljaa pienenee koko ajan, niin tässä on vähän sama, että nyt se sitten sitä kokonaisloadistakin häviäisi olla dynaamisesti. Se on musta ihan hyvä uudistus sinällään niin kuin tuohon algoritmiin. Load focus on sama, recovery time sama kuin ennen. Ja eli käytännössä tuo 9.4.5 Forerunneri niin on halvempi Fenix 7, niin kuin jos noin sanoisi, kun siinä on ne kartat ja siinä on kaikki, mutta se on niin kuin Fenix 7, mutta se on muovia. Että jos Fenix 7 maksaa 1000 ja toi maksaa 400, niin siitä voi sitten katsoa, että kummalla se haluaa. Se on ehkä, en tiedä sitten, nyt varmaan joku osaa tietää paremmin kuin minä, että onko niissä mulle koskaan sitä Forerunneria ollut, että onko niissä niinku noita treeni, mitä ne on niitä appeja, siis tyyppejä niinku yhtä paljon, että löytyykö sieltä Forerunnerista kaikki suppailut ja mitä lie kalliokiipeilyt samat, mitkä tuosta Fenixistä, vai onko niissä jotain eroa. Kartatkin taitaa olla samat, että en tiedä. En ole kyllä ihan varma, tuon voisi ehkä selvittää, paitsi toimiiko mun internetti vieläkään. Taitaa se nyt toimia. Katsotaan ihan piruuttaan sitä garmin.com, eli garmin.fi. Tuossa Forerunner, se on 255 se pienempi malli. Niin katsotaan ensin paljon maksaa. Toi 46-millinen musiikki, kyllä. Ei, se on 255. Ei. Mitä?
En mä sitä halua. Mä haluan sen. No, mihin se meni? 9.4. tossa. Niin, siis tämä 9.4. maksaa 519 euroa, joo. Jos siihen ottaa LTE, niin se on se vanhempi malli sitten, niin se maksaa 619. Et silloin siinä on niin kuin datayhteys suoraan siinä kellossa. Vähän niin kuin Apple Watchissa tyyliin. Sitten sitä saa pakettina näköjään bundlina, missä tulee sitten toi sykelähetin. Hieno kirkkaan keltainen HRM paketti. Se maksaa sitten 779, sitten siinä on sitten jo toi LTE-malli ja noin. Mutta jos ottaa ihan sen perus, niin se on 6519. Eli se 9.4.5 on aika kilpailukykyinen, jos vertaa sitten siihen, että se maksaa se Phoenix 7. Muistatko, pistäkää muistiin, se oli 519, niin kuin mä sanoin. Niin toi Phoenix 7 Series tuosta noin, niin se maksaa 9.4.9, 47 millisenä kellon kokona. Siis 42 millinen maksaa... Oho, 1049, mikäs versio, niin se on Sapphire Solar, joo. Kun tästä on niin monta mallia tästä, mä itse haluaisin ton 51 millisen ja ehkä Sapphire Solarin tai sitten pelkän Solarin. Ja se pelkkä Solar, eli Phoenix 7X, maksaa niin kuin 949. Ja tää on mielenkiintoinen keskustelu, tähän joutuu Garminin käyttäjät aina, että otatko sen Safiirilasilla vai et? Safiirilasihan on niin kuin erittäin kestävä, mutta se on myöskin erittäin heijastava ja pikkusen huonosti näkyy. Ja nyt mulla on tää ei-safiiriversio tästä 6X:stä, ja mulla oli ennen 5X:stä se safiiriversio, niin en tiedä onko harhaa vai onko oikeita analyysiä, mutta tää on paljon parempi tää näyttö mun mielestä tässä. Mutta tää on myöskin herkempi naarmuuntuma. Mulla ei ole tässä enää ollut pitkiä aikoihin mitään lasinsuojaa. Mulla oli joskus vähän aikaa, mutta ei se pysynyt kiinni kuin puoli vuotta. Ja vaikka oli semmoinen kallis, ties 30 maksava lasisuoja, niin ei pysynyt. Mutta hyvin tämä on kestänyt. Gorilla-lasiahan tämä on, että ihan niin kuin samanlaista kuin Apple Watchissa ja muissa. Mutta sitten toi Safiirilasi, niin se on kyllä se on aika kovaa tavaraa. Naarmuntumisen esto on aika kova. Mutta sitten tosiaan, kun siitä on tämä Sapphire Solar, niin siinä on vielä sitten, kun tässä Garminin malleissahan, tässä Solar-malleissa nyt myöskin siinä, siis siinä pyörätietokoneessa, niin se on aurinkokennot. Näissä kelloissa on siellä reunalla siinä renkulla, mikä kiertää. Sitten se lasi itsessään on semmoista aurinkolasia, mikä sisältää pieniä aurinkokennon hippusia siellä. Ja sekin tietenkin vaikuttaa siihen valon läpäisevyyteen. Ja sitä kautta se sitten vähän heikentää ehkä sitä, että jos sulla on se Solar ja Safir, niin Safiri samassa, niin onko se oikein niin kuin ihan sairaan huono niin kuin näkymään. Mutta kyllähän sitä sitten totta kai näkee ja ulkonahan se näkyy tosi hyvin, mutta se on tällä hämärässä, niin kuin nytkin tässä näin, niin ei tahtoisi nähdä varmaan mitään. No ei tästä munkaan kellosta tahon nähdä välttämättä, mutta kyllä tästä nyt näkee kuitenkin paljon tämä. Ja totta kai tuolla on sitten lasi kuin valo niin takana. Ja mikä tietysti valosta puheen ollen, niin noissa Phoenix 7-koissa, niin se on taskulamppu. Tuossa kellossa siis on oma valo, niin kuin semmoinen, mikä näyttää eteenpäin. Ja sen saa joko punaiseksi tai valkoiseksi, ja sen saa vilkkumaan tai palamaan suoraan, ja sen saa siinä on juoksumodessa muistaakseni joku kadenssinkin perusteella vilkkuu ja muuta. Siis se on niin kuin semmoinen safety feature, että sulla on semmoinen lamppu sitten juostessa, niin sä näyt vähän paremmin siellä tiellä. Tai sä voit periaatteessa käyttää hätätilassa vaikka pyörän valona sitä, tai kotona pimeissä kompuroidessa niin vessaa yöllä, niin silloinhan sitä tarvii aina. Niin oikeasti aika triviaali juttu, mutta aika hauska juttu. No joo, mä yleensä itse käytän sillä, että mä pistän tämän kelloon vaan niin kuin näyttöön valon päälle ja sekoilen sillä menemään pimeissä, mutta tai sitten on tietysti kännykän valo, mutta toi on hyvä mun mielestä kans. Mutta siis joo, ihan mielenkiintoisia uutuuksia tuli siis Garminilta myöskin. Ja nyt tietysti mielenkiinnolla odotellaan, että mitä tuleeko Polarilta, koska seuraavat julkistukset ja mitä sieltä tulee. Tulisiko sieltä vihdoinkin joku pyöräilytietokone vai onko ne oikeasti lopettanut kokonaan sen homman? Että ne vaan nyt keskittyy suuntaan resurssit niin kuin tuohon rannelaitteisiin, mikä voisi olla ehkä ihan järkevää, mutta toisaalta sitten taas ei, koska se pyöräilysegmentti on aika keskeinen tuossa hommassa. Ja siinä oikeasti se erillinen pyöräilytietokone, ainakin minun mielestä on tärkeä juttu. Tai on niin kuin hyvä juttu. Se on niin kuin semmoinen piste iin päälle. Kyllä niin sillä rannekoneellakin pärjää, ei siinä mitään totta kai. Mutta siellä voi olla semmoinen segmentti, joka haluaa myöskin sen.
En tiedä, onko semmoinenkin segmentti, joka haluaa pelkästään pyöräilytietokoneen. Tai tiedänhän mä semmoisia henkilöitäkin, joilla on vaan näin. Mutta en tiedä, itse käytän sekä että. Mutta, se on, siinä on niin kuin oma tilauksensa sille. Ihan jännä homma. Ja näitähän sitä kesällä on mukava sitten käytellä. Tuolla musta on ihan kivaa tuossa Garminissa ollut niin kuin ehkä se niin kuin Polariin verrattuna, että siellä on todella niin kuin hienoja noita sporttiprofiileita tai tämmöisiä niin kuin treeniprofiileita. Eli siis se, että kun sä lähdet johonkin vaikka juokseen, niin sä valitset juoksun tai sä menet käveleen, sä valitset kävelyn. Näähän löytyy siis aina kaikista. Mutta sitten kun sä menet vaikka salille, niin sä saat sinne saliohjelman niin kuin tehtyä sinne profiiliin. Et se sanoo, että nyt on penkkipunnerus, että sä voit tehdä penkkipunneruksen. Sitten sä kirjaat sinne, paljon sä teit. Sitten se sanoo seuraavaksi, että nyt teet jalkaprässin. Sitten sä teet jalkaprässin ja kirjaat sinne, millä sä teet ja kuinka paljon. Ja sehän totta kai osaa tunnistaakin niitä liikkeitä itse. Mutta se ei mun kokemusten mukaan kovin hyvin toimi. Enkä mä ole kauhean paljon tätä kirjaustakaan käyttänyt, jonkun verran on kokeillut, mutta nyt kun ajattelin, että rupean taas käymään salilla, niin tein semmoisen harjoitusohjelman tonne, ja nyt mä voin valita, että onko mulla ylävartalo, alavartalo vai koko vartalo päivä, ja sitten sieltä kellosta tulee se ohjelma. Mulla ei tarvitse olla mitään papereita eikä mitään, mihinkä mä kirjaisin, että mitä mä nyt tein, koska niin kuin golfissa, niin kuin juoksussa, niin kuin pyöräilyssä, niin kuin hiihossa, niin kuin suppailussa, mua kiinnostaa se data. Eli mua kiinnostaa se, mitä mä oon tehnyt, kuinka paljon ja ajan yli niin kuin tilastoida sitä. Ja miksei, koska se on mahdollista. Niin tämä on taas semmoinen kuorrutus siinä kakun päällä, että tämmöistä ei löydy kaikista laitteista, mutta löytyy Garminilta. Ja mä oon paljon tätä miettinyt, että niin kuin kuinka hyödyllistä niin kuin bisnesnäkökulmasta tollainen on. Et niinku, siis varmasti on helppo argumentoida, että tolle ei tee yhtään mitään. No okei, ei välttämättä tee, mutta jos joku se haluaa, niin se käyttää sitä ja se erottaa sut siitä kilpailijasta. Vaikka se olisikin aika kimikki homma, semmoinen niinku, että no nice to have, tai silleen ei ole ihan supertärkeä, niin ehkä se kertoo jotain. Se kertoo jotain jostakin. Nyt mä en osaa vielä tarkkaan osoittaa sormella, mistä se kertoo ja mitä se kertoo, mutta se varmaan kertoo siitä, että minkälaiset kehitysmuskelit sulla on siellä yksikössä, joka tekee niitä juttuja, kuinka omistautuneita ne on niin kuin miettimään näitä juttuja. Ehkä enemmän niistä muskeleista, kyllä varmaan sitä omistautumista löytyy niin kuin pienemmistäkin taloista paljon ja siis todella hyvää ja ihan tieteellistä tutkimusta tehdään tosi paljon ja kaikkea niin kuin erittäin hienoa, niin kuin Polarilla esimerkiksi vaikka, niin sehän on ihan maailmanluokan talo tekemään näitä juttuja. Mä niin kuin arvostan aivan käsittämättömän paljon niiden tekemistä. Mutta just tämä, niin kuin, että kun ei niin kuin vaan mopolla mahdottomia, että siellä ei niin kuin riitä, en usko, että on laittaa kehittäjiä miettimään jotain saliohjelmaa johonkin saliprofiiliin niin kuin tuonne Polarin kelloihin. En usko, että semmoinen tulee ikinä sinne. Se, että onko sillä mitään hyötyä, niin se on ihan hyvä kysymys. Ei välttämättä ole, mutta siis se on mahdollista. Se on vähän sama kuin se navigointi, että onko se nyt sitten olennaista, että sulla on se kartta siinä kellossa, kun ei näe yhtään mitään sitä huonolla vanholla silmillä, vai sitten, että riittäisikö se murupolkuvaan siihen. Niin kyllä se ehkä siinä on kuitenkin semmoinen joku turva, että jos sä oot ihan tiettömällä tiellä tuntemattomassa paikassa, niin sulla on joku konteksti, missä sä olet, kun sulla näkyy se kartta, edes vaikka huonostikin siitä. Paat silmällä sitten päähän, sitten näkyy paremmin. Niin nyt tässä uusissa Phoenixissa, kun on kellossa, on toi kosketusnäyttö. Taas ihan pieni juttu, mutta hemmetin kätevä siinä kartan kanssa kuulemma. No voin kuvitella, koska se on ihan älyttömän huono zoomailla sitä karttaa jollain nappuloilla. Olen pikkusen muuten kironnut joskus, kun olen yrittänyt katsoa ja zoomata ja vierittää sitä karttaa, kun se päivittyy hitaasti ja aina pitää vaihtaa, että mikä toiminto siinä nappulassa nyt on, vierittääkö se ylös vai alas vai zoomaako se vai mitä se tekee, niin pitää toisella nappulalla vaihtaa ja ei tule mitään. Mutta kun sulla on semmoinen, että sä voit niin kuin pinch zoomata sitä näytöstä, niin ihan hemmetin kätevä. Niin tavallaan sekin, että jos olisi taas niin kuin resursseista pulaa, niin ei tuommoistakaan olisi varmaan tehty, eikä tulisi karttaa koskaan siihen, mutta sitten se, että mitä se tarkoittaa, kun se tuli siihen, tai kun se on siinä, niin onko se just se ratkaiseva viimeinen 10 mailia, että se niin kuin katkaisee sen kamelin selän ja saa sen ostopäätöksen kääntymään sinne puolelle. Vaikka sitä nyt ei tarvisikaan ihan koko ajan, mutta se on niin kuin jotenkin varmuus siitä, että nämä on niin kuin panostaa tähän ja täältä löytyy. Esimerkiksi se golf-homma on niin kuin, ei ole missään muussa urheilukellossa tietääkseni.
golf-ominaisuuksia. Että sä voit pitää kirjaa sitä kierrokselta ja sitten sulla on vielä ne kaikki, mistä mä puhuin, ne anturit mailoihin ja kaikki semmoiset lisäjutut, mitkä on ihan niin kuin far out. Ei kukaan tee semmoisia muuta. Niin onko sekin semmoinen, että no okei, osta golfkello, jos haluat semmoista. No miksi, kun mä voin sillä mun urheilukellolla tehdä se ihan sama jutu. Eli tää, nyt sitten Apple Watchista voi miettiä, että no okei, sillä voi tehdä paljon enemmän kaikkea muuta. Totta. Ja jos se pääsee sitten tähän niin kuin gameen mukaan näiden urheilufeatureiden puolelta, niin se voi muuttaakin tämän pelin ihan täysin. Mutta en mä tiedä, se voi olla, että se on vielä kaukana, niin kuin aikaisemmin puhuttiin, onko tämä merkki siitä vai tästä vai tuosta. Näitä ehkä on syytä jäädä miettimään ja pohtimaan tuohon kesän korvalle. Ja siellä laiturin nokassa, kun tätä kuuntelet ja mietiskelet, niin pistäpä kuule tulemaan palautetta. Mä laitan tuohon show notesihin taas ne palautekanavan numerot ja linkit ja systeemit, kun en mä niitä muista ulkoa itsekään. Passaakin ne ylös kännykkääs, niin on mukavampi sitten muistella niitä siitä. Ja soittelepa tulemaan ääniviestiä ja pistä tekstiviestiä ja sähköpostia. Ja katsotaan tässä kesän mittaan, miltä aikataulut näyttää ja muuta, että tuleeko tässä ohjelmaa vai palataanko syksyllä asiaan. Että Instagramit tilaukseen, Hessun kahvilon feedit tilaukseen, YouTubet tilaukseen. Näillä se lähtee. Ei muuta kuin kiitti sulle tästä kevätkaudesta ja palataanpa asialle. Niin heipä hei! Ladies and gentlemen, Hessu has left the building. Join us next week with new exciting stories. Ohjelma, jota kuuntelitte, on Hessun kahvila.